Nyt kerron tarinan Väinämöisestä ja Joukahaisesta. He kävelivät metsässä ja tapasivat toisensa. He rupesivat riitelemään. Hei, äijä, kuka luulet olevasi vanha ukko? Tämä polku ei ole riittävän suuri meidän maannettinen häily. Minä olen vanhempi ja viisaampi, minä tiedän maailman ihan kaiken. Kuka tiedät? Enpä usko. Minä taas tiedän kaiken. Olenhan nuorempi ja komeampi. Kuule, ala minulle kiuskimaan, että seuraa sinulle vain hankautuksia. Enpä usko. Hetken aikaa kinasteltuaan Väinämöinen alkoi laulaa ja Joukahainen vajosi suohon. Apua! Päästä minut pois täältä suosta. Saat kaikki rikkaudet, mitä minulla vain on. Minulla niitä rikkauksia riittää. En tarvitse sinun rikkauksia. No, mut jos annan siskoni Ainon. Hän on hyvin kauniskin. Tuota voisin jo vähän miettiä. Hyvä on, sovitaan asia sitten niin. Väinämöinen oli hyvin innoissaan Ainon antamasta lahjasta. Ei, Joukahaisen antamasta lahjasta. Joukahainen meni kotiin ja kertoi ilouutiset äidilleen. Lause. Äiti. Mistä sinä olet saanut tuollaisen hatun? Otin erään saamelaisen. Okei, mutta nyt asiaan. Niin, minulla on tärkeää kerrottavaa. Olen antanut Väinämöiselle Ainon vaimoksi. Mitä? Väinämöiselle? Kuinka oikein? Kuulistasi. Siis Väinämöiselle. Väinämöiselle. Se saa kerrankin ole ihan ammumies. Mitä huttia? Minä en halua. Onko se vanha Väinämöinen? Kyllä vanha ja rikkaa. Mutta minä en halua. Minä haluan olla vapaa niin kuin taivaan linnut. Miksi minä en todellakaan mitenkään Väinämöisen kanssa naimisiin? Olen sellainen hulluja. En mä voinut mitään. Itse on voinut, mutta veli se on sellainen parasta sinulle, eikö ymmärrä? Nyt minä lähden, minä vaikka pukuttanut järven mieluummin. Eikö minä hänen kanssa? Aino karkasi kotoa ja juoksi niin kovaa kuin jaloistaan pääsi järveen. Aino oli hänelle liikaa. Aino, älä mennä! Aino, älä mennä järveen! Ethän osaa edes uida! Nyt. Niin Aino hukuttautui, Väinämöinen oli hänelle liikaa. Nyt menee! Kameran